Ja JR pelaa tällä täällä taas ja tänään minä teen 10 subin, tai no teen 10 subin spesiaalin ja ärsyttää toi YouCam juttu tuossa alussa. Anteeksi sen, mutta ruokailen vähän kesken vielä, mutta ei haittaa. Ja mitä vittua tää nyt? No niin, nyt toimii. Eli 10 subin spesiaalin on tarkoitus esittää mun pelit, niin oli jo. Mä oon käynyt hakemassa ne pelit, ne on kaikki Pleikka 2:lle. Ai vi... That's why I hate our carpets. Ja ne pelit on täällä kaikki Pleikka 2:lle, kuten varmaan kerran sanoinkin. Ja tänään jos niitä paskimpia pelejä, mitä mä en paljon pelaa. Ja... Tää on joku Donald Duck PK joku peli. Se on sitten tää on hyvä peli. Sitten on Knockout King 2001. Tää on nyrkkeilypeli. Maksan 359 markkaa. Aikoinaan. Oho. Gran Turismo 4. Autopeli. Ostaa semmonen. Ja sitten Jak and Daxter, joka on mun mielestä aika huono. Ja kiitos oikein paljon kaikille subscribettajille. Erityisesti kiitos Sauna KVGlle ja Mr. Latex 007. Ja kiitos kaikille tilaajille ja kiitos ja hei.